Jepsistä. Eli nyt meillä on tämmönen Viipuksen leirintäalue. Tuolla on sauna, sen saa vuokrattua. Täällä on frisbee-kiekkoja, on tikkataulua tuolla. Ja saunan saa vuokrattua todella edulliseen hintaan ja siitä pääsee lähestulkoon terassilta hyppimään. Ei mennä sinne. Tässä on vastaanotto. Isäntä asuu tuolla. Siellä on oma kotitalo, näkyy tuolla nurkan takana. Tuolla niin isäntä asuu itse siinä, että jos ei ole tässä, niin auton kun antaa hetken köllötellä, niin se sieltä tulloo. Mutta käydään nyt, kun ei ole tuossa, käydään kattonut hinnat tuosta. Ja sitten käydään kattonut pesutilat ja muut. Ne oli minun mielestä niin kuin tähän hintaan nähden edulliset. Nyt varautukaa painamaan pausea. Siinäpä olisi ne ja tommonen. Ja siellä on jotakin retkeilykohteita jne mainittu. Niin käydään katsoa nuo suihkutilat ja tommoset. Nämä on yleisessä käytössä nämä suihkutilat näillä leirintäalueilla. Minusta nämä on kyllä niin kuin tosi mukavat ja siis niin kuin nämä hoitavat sen viran, jonka heidän tarvitsee. Täällä on niin kuin suihkut on tässä. Nämä ei ollut eritelty. Nämä on samanlaisia molemmat, tänne tulloo valloa ja on WC:t. Nämä on siistit. Tää on niinku tämmönen talousrakennus tässä. Täältä päästään niinku suoraan kun tullaan tästä niin tuonne leirintäalueelle. Se vasemmalla puolella tuossa on itse isännän tontit, sinnepä meidän ei tarvitse kuvalla. Se on omistaja omia juttuja. Tässä on tämmönen kesäkeittiösysteemi. Tämä on, tässä käytiin tekemässä emännän kanssa ruuat tuossa. Tässä on hyvin. Täällä on mökkiäkki, mökit, sauna, suihku, WC. Täällä on kesäkeittiössä. Tälleen on. Täällä on kaasupullo, pullo auki ja tuosta ensipäille tulta perään ja tänne tulloo kylmä vesi, saa astiat pestyy. On tietenkin sammutuspullot ja muut systeemit niin kuin kuuluu ollakin. Ja tuossa on roskikset. Tuosta rakennuksesta en tiedä mikäli hän liikkö vanha WC vai onko pönttösauna. Tässä on niinku tämmönen kenttäalue. Tuohon mäen päällekin passon vaan jättää kuulemma kalusta. Ja sitten täällä on tämmönen, tässä on tämä hiekkakenttä. Tämmönen, ja täällä on sitten tämmönen nurmikenttä täällä allana. Tänne mahtuu. Ei tuossa männö tie tuolta huoltorakennuksesta ja kesäkeittiöltä, niin tuolta tulloo tie tuosta tänne alas. Mukavampi on jaloille kävellä tässä nurmella. Ja tuolla on sitten rillipaikka tuossa. Yksi kappale, siellä on sankkoja ja muuta. Ja taittaapi olla ressu alla puuttiin jo valmiina tuossa. Täällä on porukko. On ja meidän kalusto on siinä. Jätettäisiin noita vanhoja pyörimästä tuolta pois. Ja käy vähän hakemassa tuoreen potilaalle, ettei vaan tule se ilikkeen paha se semmonen. Tähän työ semmonen se nestehukka. Ja ihan niinku tämä alkoholi on se, mikä sen hoittaa. Alkoholihan kuivattaa. Tänne mahtuu, vielä sopusia antaa. Tänne mahtuu hyvin kalusto. Tuolla on sitten yllänä mökkiä. Sinnepä myö ei mennä, kun
Siellä on vuokralaisia. Nekin oli minun mielestä aika kohtuuedullisia. Sinne muutama prätkä jätkä taaskin tuossa hurruutella tänne. Ja tässä on tää osasyyllinen, minkä takia me tänne jätti tää lohilampi. Tää on tämmönen pikkunen näppärä. Ja mamma on siinä. Se on nostanut niin paljon kalloa, että mie en tiedä, ja riittääkö tuossa vetokyky tuossa Pemarissa. Mutta tämmönen, käykää. Tuollahan tuolla alkaa hyppiminen tuolla toisessa pesäpomppis. Niin tulkee ihmeessä tänne. Googlailkee, katelkee. Minäkin laitoin Googleen arvostelut. Hirmun mukavaa olisi isännän palvelualttius ja toiminta, että se tykkäsin tosi paljon. Ja maisemat on kyllä tosi mahtavat. Tämän laitan todennäköisesti Facebookiin, jos tämä mahtuu sinne, ja YouTubella on kanssa.